Pitsauspalvelu Oy. Seppo Savunen tässä, hei. Mulla olisi tarve tommoselle puutarhagrillille. Onnistusko teillä sellaisen tekeminen? Joo, ilman muuta onnistu. Miepä siirryn tuohon toimiston puolelle, niin katsotaan tarkemmin. Teet kuulemma hyviä grillejä. Joo. No niin, minä olen nyt tässä koneen äärellä ja minulla on tässä pari kiireellistä tilausta, mutta saan nämä valmiiksi viikon päästä. Minkälainen grilli sulla on mielessä? Sellainen vähän isompi grilli olisi hyvä, johon mahtuisi vähintään 4 hengen ruuat kerralla. Milloinka tuommoinen olisi valmis? Joo, no se menisi tuohon pari viikon päähän torstaille noudettavaksi. Onko se ok? Joo. Onnistuuko maksu laskutuksen kautta? Joo, kyllä onnistuu laskutus ja me voisin nytten tehdä laskupohjan valmiiksi. Ja tuleeko lasku sinun nimellä? Joo, mun nimellä. Joo. Joo, ja kuittia vastaan voit sitten lunastaa tuotteen. Hyvä. Asia kunnossa, kiitos tilauksesta. Pari viikon päästä pääset grillaileen. Kiitoksia. Kiitos, hei. Hei, hei. Osao. Kaikki on mahdollista.